Mistäköhän se tulee, että niinku nelonen on hyvä? Se johtuu siitä, että en minä tiedä. Mitä? Tää on tämmöstä aina, meillä on joka kuvauksessa aina vähintään 3 riitaa päivässä. Onneksi laatu ei ole kärsinyt. Tuohon kuvata. Ohjaaja No niin. Mun pitää alkaa valumaan, niin Okei. nähdään sitten kun nähdään. Ruuskaa. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Jätä se kanssa ja se javaska boy. Moi. Moi. Tosi kiva kun sä tällaisen jutun tehty. Joo. Ihan hirveä. Ihan hirveä olo. Ihan hirveä olo tuli. Ei lukenut loppuun sitä. Ei lukenut loppuun. Back. Perkeleessä. Jäi sinne. Kuva se on. Täällä on herra ohjaaja. Ohjaaja tulisi päälle. Tää on kielletty. Joo, kiva. Luulet sä loppuun se? En mä nyt kerännyt, kun mulla alkaa olla kiire jonnekin muualle, niin Okei. Jonnekin muualle. Ja eihän tää Oulu mitenkään kauhean kolkkopaikka muutenkaan oo. Kun maailma on täynnä suuria ihmeitä niille, jotka ovat valmiita ottamaan ne vastaan. Luciano. Maailma on täynnä suuria ihmeitä sille, joka on valmis ottamaan ne vastaan. mun pitää oikeesti alkaa valumaan tästä, niin Okei. mä lähden. Noniin. Mä lähden. Taus 5. Kulma 3. Moi Totti. Olkaa hyvät. Totta.